No niin. Tässä mennään hummerilla, mutta ei ihan täydellä avustuksella. Ja ylämäki meni tuossa 23 kilometriä vauhdilla. Ja aika jämäkkää meno. Onneksi on läskipyörät, niin tuollaiset pienet pontut niin menee aika hyvin sillä, että ei iske ole juuri ollenkaan. No nyt on 27,3. Tosiaan avustustaso on 4, joka ei ole ihan maksimi. Ihan hyvin menee. Kyllä tää tällaisella on aika massiivista energiaa. Tää menee tuulia. Tosi ollaan vielä Helsingin puolella aika pitkä aika. Tosi kasvatella. Helsingin kaupungin maatila. Lämmöstä on.